пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную... Äiti, 96V. Alzheimer-dementiapotilas. Sukunsa viimeinen matriarkka. Kuoli joulun jälkeen vuonna 2010. Ei minua mikään vaivaa, oli aina vakio vastaus, kun häneltä kysyttiin vointia. Paitsi, mitä nyt vähän hullun elkeitä, sekä lisäksi täydentäen, minähän elän yhtä vanhaksi kuin Arvo Ylppö. No, voimat eivät aivan riittäneet, tavoitteeseen hän ei päässyt, mutta lähelle kuitenkin. Jos joku, niin juuri hän olisi voinut tavoitteen saavuttaa. Sen verran sitkeä oli. Peruskunto oli hankittu pitkillä lenkeillä, joita oli tehty jo yhdessä isän kanssa Salpausselän kuntopoluilla. Ulkoilu muutoinkin kuului hänen elämänsä. Kesällä kierreltiin lähes jokaisena viikonloppuna autolla ympäri Etelä-Suomea. Joskus piipahdettiin Lapissakin ja jopa Norjankin puolella. Talvella tietenkin pilkillä. Ja saattoi näillä retkillä törmätä metsän peikkoihinkin. Toisaalta elämä ei enää varmaankaan tuntunut elämisen arvoiselta sairauden kiusaamana. Mutta mitä Alzheimer-potilas ajattelee elämästään? Se jää arvoitukseksi.